No niin, tänään on toinen päivä helmikuuta, ei kun maaliskuuta 1995, niin, ja ollaan Pei Manuelin luona. Tämä nimi Manuel on myöhemmin muutettu nimestä kyllä. Manu. Kyllä, se oli, isä oli Venäjältä ja tuota, silloin me muutimme, kun tuota... Se oli sillä lailla, että silloin kun tämä Petsamo-homma oli siinä välissä, niin jollain lailla että koko tämä systeemi täällä Suomessa tuli epämukavaksi. Ja mun vanhin veli, hän oli jo matkustanut Amerikkoihin jo aikoja sitten, hän kuollut nyt täällä. Ja sitten tota, hän muutti sen nimen sitten, en tiedä, se nyt oli tietysti, ja me menimme sen mukaan nyt sitten täällä, että minä otin tänään, niin en tiedä kuinka onnistunut, olisi voinut olla joku... tapaus, mutta näin se nyt kävi. Oliko tuota Manuel-nimi, tehtiinkö se ennen orkesterihommia vai syntyikö se nimenomaan Al Manuel Orkesteria vai? Ei, kyllä se näin oli, että tuota, kyllä tämä impulssi tuli kyllä Amerikoista, se veli ja vanhi veli. Mutta sitten minusta jollain lailla se sopii aika hyvin, siis siinä mielessä tämä venäläinen nimi ja muuta sellaista, se ei oikein stemmannut siihen aika ensinkään. Niin, eikä mä tiedä kuinka nyt tääkään stemmannut, mutta joka tapaa niin tää oli jonkunlainen askel määrätty suuntaan. Ja sitten se nyt lähti menemään ja meitähän oli nyt kolme veljeksiä ja silloin kun me oltiin, nuorempi veli ja minä tuota, Ryndiksellä, siellä mehän oltiin melkein 4-4,5 vuotta kaikkea. Niin tuota, silloin tämä vanhin veli, tämä Al Manuel, hän oli täällä Helsingissä, palveli täällä. Ja hän, tuota, sit, hän oli, niin kuin, oli oma orkesteri. Näin meillä oli sitten täällä Jacques Manuel, P. Manuel ja Al Manuel, se oli kauhean. Mutta se johtui nyt siitä, että se, juuri tämä sen takia, että hän oli täällä ja me oltiin pari vuotta silloin yhtäkyyt ja sitten taas saatiin hiukan lomaa ja sitten me soitettiin. Mutta silloin heti kun sitten loppui tuo 44-45, niin sitten tuota, veljeni, tämä Alman oli jo lähtenyt Amerikkoihin. Mulla on niin kaksi veljeä siellä, niin molemmat on kuollut nyt. Niin tuota, sitten me jatkoimme tämä, nyt se, tämä siis Jack Manuel ja minä nyt olevina sitten johti sen niin. Sitten. Ja tuota, tässä yhteydessä oli, tuli sitten kuva juuri tämä Mr. Ola. Olavi Virta, joo. Tekee oikein pahaa kuvaa, sanoi hänen nimensäkin, kun mies oli niin kunnollinen ja niin loistava jollain lailla kaikki puoli. Ja mä muistan, että me soitimme myös jokunen kuukausi, se oli, en tarkkaan muista sitä vuotta, niin me soitimme täällä Cotton Clubissa. Meillä tuli neljä miestä, pianoja, oli kitarra ja sitten oli Ola ja minä. Niin. Ja tuota, me sitä sillä lailla, että se oli kaikki melkein ulko, kun me soitettiin näitä Evergreenisi. Ja tuota, aina mä kuulin, kuinka hän lauloi, hän kuulin, kuinka mä soitin. Ja sitten se oli sellainen, ja mä uskaltaisin väittää, mä nyt tämä on vähän itsekästä sanota. Mä uskaltaisin väittää, että hän saa paljon impulssia siihen hänen musiikallisuuteen, juuri kun me yhteistyötä. En mä uskon sen. Pysyttäis vielä siellä alkuajoissa, koska sä oot syntynyt siis vuonna 10 Eusenin ikäluokka tai hiukan nuorempi. Koska sä aloit orkesterisoiton? Oho, se oli hyvä kysymys. Minä aloitin syitä, oli jo missäpäin. Niitä oli. Minä olin kiertänyt kyllä, taisi olla Tampereella, siellä Tampereen. Teatterin ravintolassa siihen aikaan, niin minä soitin silloin jopa trumpetti eikä yhtä tätä. Ja sitten hakkasin vähän rumpuja siellä. Mä olin kauhean nuori, mä olin hetkinen, joo, taisi olla 18 vuotta. Miten se. Niin, se joo, siirtin on kauhean pitkä aika. Ja sitten sen jälkeen mä sit alkoi vähitellen sitä klarinetti soittamaan. Ja sitten mä olin kyllä aika ahkera, kun mä kävin konservatorin. Mä kävin sekä mä soitin selloa vielä niin. Ja saksua, niin mä kävin aina klarinetin kanssa, sitten oli seuraava tunti oli aina sello ja teoriat ja muut sellaista ja tuota, vähitellen se sitten opin sitten soittamaan ja vähitellen mä uskaisin väittää, että tuota, hän Wittenberg, Aku Wittenberg, sen on varmasti tuttu. Joo.
Tämä hänen kanssa me nyt oltiin, tai minä olin jo Remmissä jo aikaisemmin, mutta hän oli, tai me sanoin, että me molemmat oltiin nyt sitten tavallaan kyllä kilpailijoitakin, mutta oikein hyviä kavereita. Joo. Ja hän oli kauhean musikaalinen. Se oli joo. myös oikein loistomuusikko. Ja sitten hän jälkeen, hänhän oli rytmipojassa silloin Helsingin kanssa alussa, mutta sitten ne muuttivat kai Ruotsiin, ja kun mä en tiedä kuinka tuo nyt tapahtui, mutta jollain lailla niin Eysen soitti sitten minulle. Mä soitin silloin Pörssissä ja hän soitti silloin, jos kysyi, että olisi tullut Akun tilalle. Ja niin me tultiin ja siellä mä olin sitten kesällä, me oltiin Hankossa ja sitten Grandissa, tai oliko se Fenjassa, mä en muista kumpi nimi se oli, vuoden verran. Ja kyllä se oli aika mukava aika ja silloin me levitettiin myös siellä Tukholmassa Eysen lauluja. Mitäs muistatko, mitä biisejä siellä? Oho, ne oli kyllä näitä, se oli se, mikä hänen nimensä oli, mikä se nyt oli, mikähän tämä levyn firma, hän lauloi itse. Saarikko, se oli just joo. näin. Hän oli niin kuin näitä nyt tekemässä ja rahoittamassa muistakseni. Ja me soitettiin aika paljon, en nyt muista yhtä ja toista, monta levyä. Siis, se on kuitenkin siellä Lontoon? Se ei kun Lontoon ala, se on ihan toinen tapa. Silloin joo. mä en ollut mukana. Joo. Silloin oli Apu. Se oli Tukholmassa. Se oli Tukholmassa, joo. No, mä löydän tähän tiedot sitten, että ei kannata sitten juuttua siihen. No, kenenkä kanssa sä aloitit jatsin soiton? Tai miten jats tuli kuvaan? Niin. Kuinka mä nyt kun muistaisin? Alkoiko veljekset niin kuin no kyllä se melkein oli näin, että se oli veljekset ja hän oli tuo Almanu, hän soitti pianoa ja saksofonia myös. Ja hänen kautta, se oli edes keikkoja. Niin. Me oltiin ja silloin oli kyllä tämän, sanoisin näin, kun nyt joudun sinne sitten sinne sotaväkeen, ja sinne, niin tässä ei ollut oikein aika opiskella. Siis mulla teki mieli jotain ihan toista, mutta tämä musiikki meni noin jollain lailla, tai oli veressä ja meni noin mukavasti koko ne hommat eteenpäin. Et se oli kiva soittaa ja sitten alkoi tosissaan, mä kävin sitten kanssa monta vuotta ja sain tekniikkaa ja sain yhtä ja toista. Ja mulla oli myös Suolio radiossa, oli tämä Meneskoskin täti, kun säästi. Ja, että kyllähän tässä on ollut mukana. Ja sitten jos mä muistan nämä sota- tai Rinniksen ajat, niin mullahan on täällä ohjelma, kuinka paljon kun on joka seikassa. Mennään siihen ihan kohta. Joo. Mä olisin ollut kauhean kiinnostunut, kun sä oot siis syntynyt 10 ja olet ollut niihin aikoihin, kun tämä Andania-laiva tuli Suomeen, oli. Että tiedät sen. Juu. Mutta siitä on niin paljon tietoa, että mä haluaisin ensin kysyä, tunsitko semmoisen bändin kuin Fred Pels, Original oikein. Buddies? Kyllä, Fred Pels, eikö se ollut Junglinin veljekset? Ei taisi olla, ei tässä oli Fred Pels. Juu, täällä Pelle Lindholm oli rummuissa. Kyllä, joo. Ja hän ne soitti, oliko se... Ja Törnikalli. Joo, ja Törnikalli. Mä muistan Törnikalli. Muistatko, miten ne soitti? Tää on niitä kiinnostavaa. Aha, hetkinen, siis tarkoitat, mitä ne soitti? Original Buddies. Se oli kyllä... Buddie. Joo, Buddie, Fred Pers Buddie. Ne soitti muistaakseni, oliko se Klippanilla? Missä? Ne on soittanut monessa paikassa, mutta muun muassa Klippanilla. Meillä on yksi ohjelmisto, joka sisältää paljon foxtrotteja. 20 kappaleesta 14 oli foxtrotteja. Mä olisin kysynyt, soittivatko ne niin kuin jatsia? Kyllä ne jollain lailla soitti. Mä muistan, että Törnikö käytti C-saksofoni, tenori, joo. Ja silloin voi soittaa suoraan niin kuin vielusteen, mutta se. Mutta se oli kyllä, hän oli kyllä niitä, mä sanoisin, hän oli niitä, kuinka mä nyt sanoisin, ensimmäisiä, kun yleensä toi tuon saksofoni sillä lailla, että Andaniassahan oli kaikki ja siitä saatiin nyt sitten se kuva. Tähän perustettiin Savannan vuonna, kun Andania tuli, eli 26 tämä perustettiin. Joo, ne soitti Yle-Oprisissa. Ja nyt siitä on aika paljon ollut puhetta ja niiden päiväkirja, joka meillä on tuolla arkistossa. Aha. Se alkaa sieltä 26 joo. saakka. Niin
siitä sai semmoisen käsityksen, että ne on ainakin kovasti ihailleet jatsia ja tuota, Rytmilehti. 10 vuotta myöhemmin, silloin kun tämä bändi hajosi, niin se kirjoitti, että nämä olivat Suomen Dixielandereita. Joo, näin voi sanoa. Joo, tuota, miten se improvisointi puoli, no, muistatko? No kyllä se aika, oli aika, tarkoitatko nyt tätä? Tämä Buddy. No nyt mä yritän ensin muistaa, siellä oli, ketkä, oliko ne ne Junglini? Ei, kun ne, ei ne ei ollut tässä. Ei, kun hetkinen, se oli tuota... Tässä oli... Se oli ne, kun kävivät Saksassa sitten, se oli, mikä niiden nimi oli? Yksi oli rumpali ja toinen oli viulisti. Ja soitti juuri, mä muistan, että se oli Buddinban. Tai se oli myöhemmin. Niin siinä oli tuota Ilmari Renström soitti tässä pianoa ja sitten oli Bimbo, juu, Ilmar Renström, Bimbo Gröndahl ja, aha, juu, ja mun... Pelle Lindholm. Joo, ja, no ihan, se on ihan se, oikein. Se on se bändi. Joo, kyllä. Ahaa, kyllä ne soittivat jo jatsia, kerta kaikkiaan. Joo, no niin. Joo. Se on nimittäin... Ilman reistä mä olen soittanut, että hän on myös kuollut. Oi, joo, jes. Joo. Että tuota, et siis sä nyt voit todistaa, että se oli jo jatsi. Kyllä, siis jonkunlaista jatsia. Se joo, oli mitä joo. Nyt silloin, se oli se Andanian esikuva, kun niin. Muistan vielä, että ne oli susafoni. Se ensimmäinen kerta, kun oli tanssijoukko, missä oli se iso pää. Mör Wilkin. Joo, joo, niin joo. Ja Tomi, siis tuo Tuomikoskin, me oltiin myös, hänen kanssaan me oltiin kovasti ystäviä kotona. No muistatko semmoisen kaverin, jota Asser Fagerström, joo, josta hän kertoi, kun Mugge Tammi, joka soitti viulua. Joo, oi, muistatko? Se oli ihana viulisti. No kerro hänestä. No hän oli sellainen kauhean lahjakas viulisti. Ja hän opiskeli tietysti kaikki nämä siis konserttimusiikki ja sellaista, mutta sitten hän innostui tähän jatsiin. Ja hän oli, mä voisin sanoa, että hän oli ehdottomasti se ensimmäinen viulisti, kun soitti jokin tosi jatsiviulua. Joo. Joo, kaikki puolis oli sitten kiva kuulla jo. Se oli ihana viulisti. Mikä hänen oikea nimensä oli? Siis mikä etunimi muistatko? En pääs muista. Mutta hän kuoli myös aika nuorena, mikä, oliko se sotaväessä, kun hän kuoli? Mitä? Sitä mä en tiedä, sinne asti. Ai se oli ihana tyyppi, voi sentä. Joo, sitä on kuullut, että tuota, no tämä vahvistaa sitten, että historia on kirjoitettu oikein. Kyllä, ihan, kyllä mä sitten kun mulle, kun autat vähän, niin joo, kyllä mä sitten muistan. Joo, no hyvä. Tuota, sitten, tämä teidän, mä haluaisin vähän kuulla sitten 30-luvulla teidän veljesten musiikkiharrastuksista. Joo. Kun mennään sinne armeijan aikaan, niin... Joo. Nythän meillä tämä iso orkesteri tuli vasta sitten 1944. Joo. Mutta jos nyt minusta puhutaan, niin, joo, niin minä soitin Maarianhaminassa, sitten mä soitin Kiiaksen kanssa siellä Lepakosta, mikä se nimi oli. Mm. Ja mä muistan, sit me oltiin Kaivuhuoneella 37, aika mielenkiintoinen vuosi, koska silloin oli Harmony Sisters ensimmäinen kerran Helsingissä. Mm. Ja ne laulut, mä muistan, niin kauhean hermostunut tyttöjä, kun ne esiintyi siellä. Kädet oli vähän mairinen, kädet oli ihan kostina. Ne oli ihania tyttöjä, laulut, niin musiikalli. Ja sitten tuon mä tekisin mieli mainita, että 37 juuri se Kaivohuoneen kesää, niin mä joudun reserviin tuonne Ryssäkarsin 3 viikkoa. Ja minusta tämä on mielenkiintoista, että mun piti hommata fikariaattiin joku minun tilalle, ja hän sai mun palkka, ja minä menin sinne 3 viikoksi, ja sain mieltä, mä muistan, mitä se nyt päivänä oli, joku markka päivässä. Niin. Et ei ollut tällaista kuin nykyään, niin, että silloin työnantaja ei mitään. Joo, joo. Se puuttui yksi mies, se oli ihan selvä asia. Joo. No tuota, soititko koskaan tämmöisen kuin Holger Christiansson? Kyllä me soitin, se oli tenoriseksi. Hän oli myös aika mielenkiintoinen tyyppi. Hän, ja mä luulen, että hänkin tuo viina meni kyllä. Hän nimittäin jollain lailla niin... Meillähän nyt ja mulla oli ja Aku Vittemä, meillä oli oma tyyli tällainen, ajattelin aina, että ääni on kaunis ja legato ja musiikalli. Mutta hän toi sellainen uusi ansatsi, siis sillä lailla, että hän niin kuin glissandoja käytti kovasti, mutta se oli sellaista
mä en muista nyt Kallioveitä, ketä hän matkisi. Mutta se oli myös musikaalinen oika. Hän oli Coleman Hawkins intoilija. Se voi olla. Meillä on yksi hyvä vanha tuota Arvi Tikkalan taustalla oleva biisi, jossa soittaa mainiosti. Joo. Mutta tuota, kun on puhuttu nämä puhumiset, niin mulla on tuolla pari CD. Onko sulla CD-soitin? Joo. Mä olisin vaan soittanut sulle muun muassa Fred Kiaksen bändin Tiger Rackin vuodelta 1936. Joo. Tässä on Fred Kiaksen. Joo. Joo. Se oli Pariisissa tuo. Tämä oli kyllä. Joudut sä sotaan sitten heti talvisodan? Joo, mä joudun heti. Mä olin, missä mä olin, 39. Missä mä muusta. Mutta joudun ilman mitään muuta. Siellä oli perheellä mukana ja sellaista. No soititko rintamaolosuhteissa jatsia? Joo, kyllä me soitettiin. Meillä oli oma bändi ja käytiin Kymilaaksoa. Joka korsossa oli urheiluvälineet, kun oli meidän hommattu niitä rahoja, iltoja. Joo. No ketä oli? Siellä ketä oli Alatalo, siellä oli Poti Alatalo, ja sitten oli Sonk-niminen, oli kansantti, ja sitten oli Merikangas, oli viulisti, ja sitten oli Rinne bassossa. Ja kuka siellä oli vieressä? Oli siellä Kalle, vai eikö Martti Rinne? Oliko se Martti Rinne? Soittaa tenoria ja se oli joku muu Tonne Rinne. Ja sillä me kierrettiin kyllä aika paljon niitä paikkoja. Soitit sä Bunker Boysissa, Ezenin, ettei soittanut? En. No sitten sota-aika meni niin kuin meni. Joo. Sitten tuli rauha ja sitten alkoi se varsinainen meininki. Joo, no silloin minä hämmästyin, kun tuli tällainen radion kuuntelijat. Mä en tiedä, mistä ne sain nämä tiedot ja kuvat, mitä mä jaksan muistella, mutta kun meillä oli se ensimmäinen konsertti, niin tuo Longström soitti ja sanoi, että kuule, osta nyt tämä lehti, että ne on pistänyt tuollaisen siihen aikaan. Se oli aika... Joo, tämä on hyvä. Onhan täällä niitä arvosteluja. Kerro tästä Andrewsista hiukan. No, mä ajattelin kyllä, että jos hän ottaa vastaan, niin voisin hänetkin haastatella. Joo, ilman muuta. Kyllä hän on hyvä puhumaan ja hän on ollut siellä Stockmannilla ja siellä, että hän on puhuu oikein. Mä sanoisin myös, että Ruusi oli kyllä niitä ensimmäisiä naislaulajia, mitä täällä nyt oli. Sitten niitä on tullut kuinka paljon. Joo, Dolly Roos. Joo, se oli tämä Gabe Ross. Joo, Gabe Ross oli, joo. Hän oli se ainoa, mikä oli niin kuin myös jollain lailla. Hän oli Almanulien kanssa, soittiin paljon. Mutta hän muistaa varmasti hyvin paljon siskoni. Silloin kun me oltiin sotaväen, niin ne soitit täällä Valderissa ja missä hän oli solistina ja laului. Kyllä. Joo. Onko mahdollista saada näitä sinne arkistoon? Jolle kokonaan haluaa luovuttaa, niin me otettaisiin kopioita näistä sitten. No, mieluummin näin päin, koska kun mulla on taas tytär ja lapsen lapset, ja nyt mulle sattui juuri silloin, että siitä on 40 vuotta yli, 45-40 vuotta, kun mä oon koskenut mun Saksamoni. Mä soitan nykyään selloa ennen kuin olin Sinfonikestassa, ja meillä on joka maailman harjoituksia ja konserttia ja muuta. Niin meillä oli sellainen laulukuoran kavalkaari, mikä mä nyt sanoisin, ja sitten ne kiusasivat minua, että ota nyt se peli esiin, että saadaan juuri tämän vuoden, siis vuosi 40, se tyyli esiin. Sitten me saatiin, sit siellä oli Jaakko oli mukana, Jaakko Vuorma rummusta, ja sitten oli tämä Sami Skurnik, ja sitten oli veljeni, mutta hän oli Jaakkoen, mutta hän oli Saars, ei voinut tulla, niin tämä Hillel oli mukana auttamassa, ja sitten minä ja Herran Jumala, kuinka ne piti sitä musiikin. Mitä nyt on tottunut, että hakataan kovasti ja kaikki, joka alalla mikrofonit, ja on, ei jaksaa kuulla. Kun me soitettiin niitä vanhoja Evergreenin, ja Kaali yritti saada, että se on melodi, niin hän huusi. Joo, kyllä. Että se oli vähän toista silloin. Joo.
Jaakko on vielä hyvässä iskussa. On. Se on, ja se on hyvä. Se on helppo soittaa, kun tällainen rumpori on takana. Kyllä. Sitten sodan jälkeen, kun alkoi tämä valtava tanssikausi, niin perustitteko te veljekset ensin oma yhteisen vai eri, tuliko eri bändit? Jos te tarkoitat Almaan, hän oli silloin jo Amerikoissa. Niin. Silloin kun me oltiin sodassa, niin hän touhui tämä kovasti. Sitten hän meni Amerikoihin ja kun me tultiin, niin sitten tuli tämä meidän Jackman, meidän veljeksen orkesteri. Ja nyt se on niin, että meillä oli hyvät yhteydet tuonne Warner Brosin. Mun oli luokakaveri, kun oli siellä töissä, ja hän kiusasi ja sanoi, että miksi ette voisi nyt, kun hän kuunteli jossakin keikossa, että tehkää nyt joku sen swing-konsertti, että kansa haluaa nyt näin kuulla ja niin poispäin. Ja nämä sitten auttavat sitä järjestystä, ja sitten tuli tällaista sen jälkeen. Kyllä sielläkin oli aika, siellä se on juuri kun Ola sitten pääsi oikein läpi. Sen jälkeen, niin sen näiden konsertin jälkeen, niin mä muistan, hän kertoi, että hän oli saanut soittoja sieltä sun täältä. Hän oli silloin jo oikein loistava, vaikka hän laulo väärällä, sitten kun hän muutti sen ääneen. Niin, mutta kuitenkin mä kuuntelin, että se oli kyllä loistava. Joo, tämä on ihan niitä ensimmäisiä kertoja, kun hän on julkisuudessa esiintynyt. 39 hän levytti sen Yö kerran unhoa annot, että sieltä niin kuin pari vuotta on sitten kulunut tähän. Joo, se kesti suunnilleen juuri sitä pari vuotta, ennen kuin sitten pääsi. Mutta hän oli vielä silloin, kun oltiin Cotton Clubissa soittamassa joku kuukausi, niin koskaan se nyt taisi olla, koska silloin hän ei vielä me täällä alannut leviämään sen jälkeen. Taisi olla niin, että tämä Cotton tapaus oli ennen meidän konsertti, niin se olikin. Sen takia hän sitten, mutta sen jälkeen niin sitten hän häipyi kyllä minun kuvasta. Sitten oli, mä ihmettelin kovasti, kun hän kuuli, että hän tuli niin paljon kummia kavereita. Tietysti kun oli raha ja viina käy jokaiselle, niin se meni sitten sellaiseksi. Mutta sitä mä kyllä ihmettelin, minä en tavannut sitten Olaa siitä, kun hän alkoi ryyppää, että olisi ottanut joskus yhteys minunkin, kun me kuitenkin oltiin 2-3 vuotta ihan oikein tosi kavereita ja musiikin kanssa touhuttiin, mutta kyllä hän tuli niin sitten niin itsevarmaksi ja tietysti mä en mitä se nyt, me en tulti sitten mitä oltiin. Joo, tämä on nyt. No kerropas nyt sitten, ketä tässä Manuelin bändissä soi. Kyllä. Tuossa on radiokuuntelija 41 numero 8. Sen kannessa on teistä kuva, niin luetteletko sieltä vasemmalta alta? Mä muistan nyt, tämä, oliko se Hänninen tämä? Ja tämä oli Puttonen. Joo. Tämä on minä. Basisti. Joo, ja tämä on veljeni Jack. Ja tämä on Valkama. Kaarlo Valkama. Joo, ja oli hyvä sovittaja. Meillä oli yksi sellainen potpuri, tai mitä mä sanoisin, joululaulusta. Lauluja. Niitä oli 4-5 kuukautta. Ja se oli niin hyvin laitettu, että kansa innostui niin kauheasti. Se piti aina soittaa. Tämä oli siskoni Ruusi Rung. Ja tämä on Immonen, hyvä kitaristi. Viljo Immonen, kyllä. Se oli ketä. Ja tämä on se Longston, Harry Longston. Ja tämä on Kosunen. Allu Kosunen, joo. Ja tämä oli von Esse. Se oli Robert von Esse. Bobby von Esse. Mikä on nämä nimensä, oli nämä musta patoni? Nyt en jaksa muistaa. Olisiko se ollut tuo Börje? Ei, se oli suomalainen nimi. Meillä on niitä niin monta noita kuvia, että mä luulen, että me saadaan sieltä, mutta tuosta bändistä ei ole, mutta nämähän soitti muissakin. Joo, sitten jälkeenpäin ne soittivat. No sitten tässä on, mennään vähän taaksepäin, tässä on kuva. Freddy bändistä. Kyllä. Ketäs tässä on? No minä, tää oli... Sano instrumentti, niin... Joo, tää on siis klarniton. Tässä on minä, ja tää on vaasalainen pianisti, hyvä pianisti. Se oli Walter Ruudas. Joo. Ja tää oli Putilin, venäläinen. Ivan. Me kutsutaan ne Putilin, mä en ole Ivan, se taisi olla. Ivan, joo. Hän soitti balalaikaudesta. Joo, kyllä, joo. Ja tää on Fred Kiias. Harry Longston ja Ruben Lipkin. Joo.
Liebkin soitti siis rumpuja tässä. Joo, hän oli sellisti. Hän on sellisti, joo, joo, mukava. Ja hyvä basisti. Joo, no sitä mä en tiedä niin paljon. Kata, mutta... meillä on yksi nauha. Joo. Nauha, missä siis se, hän soitti siinä Kiiaksen Tiger Ragissa. Siinä oli Euseen, joo. Kiias, hän ja Harry Bergström. Aha, Harry. Ja sitten tuota toi Erich Tiedlund. Aha, joo, ja kaikki tuota, tuttuja. Mahtava meininki. Hän soittaa semmoisen slap. Joo, se voi olla. Joo, se voi olla. Jaksaa muistaa. Mutta tämä oli aika kumma juttu kyllä, kun me soitimme Pariisissa, niin täällä oli joka ilta, tää, jono aina kun tultiin. Joo. Ja moni ihmetti, että kuinka se nyt sitten näin, että näin. Onko Pariisi sama kuin tuo? Se oli Grandin vieressä ihan siellä kulmassa. Niin taisi olla. Joo, siinä siis kulmassa. Mikonkadun ja tuota... Mistä ratika menee, mikä sen katu on, sinne Kaisinenkadulle. Tämä oli mielestäni aika hyvä bändi tämäkin. Mm-hmm. Hyvä miehistö. Joo. Miltäs vuodelta tämä kuva on? Jaa, eikö tässä ole missä? Hetkinen, mikä oli järjestö tässä? Joo. Hetkinen, mehän oltiin sitten kaivuhuoneella. Tuo vaikuttaa niin kuin 37-38. Joo, se on just näin. Se, että oli... Oliko se ei kun tämä oli ennen sitä, kun hän oli ennen Lepakossa, tämä on 36. Jaha. Ja 37 oltiin sitten kaivamannut saman bändin kanssa. Freddy kuva on siis tuota vuodelta 36. Mä sanoisin näin. Joo. Okei, okay. No mennäänpä takaisin sitten tänne. Mä muistan ensimmäisen kerran kuulleeni teitä, kun oltiin Kerroksissa. Mm-hmm. Ja mikä bändi se silloin, millä nimellä se silloin kulki? Vuonna 51-52. Joo, tota me näen. Nyt en jaksa oikein muistaa. Ei missään nimessä tällä nimellä. Ei. Se, oliko se nyt sitten... Tota mä en nyt muisti pettää. Ja missä Jack Manuel niin kuin siis eniten soitti sodan jälkeen? No se oli eniten, se oli keikkoja vaan. Keikkoja eri puolilla Suomea. Kyllä. Oliko tuota, kun mulla on sellainen muistikuva, että olette sitten Annan Vennulla? Kyllä me sielläkin ollaan oltu ja sitten tuota, mikäs tämä nyt täällä siellä, tämä iso sali siellä, Hämiksellä, joo. Ne oli keikkabändi, joo. No mites, tuota, mites tämä 50-luku sitten sujuu? Jaa, 50-luku, hetkinen, oliks mä, minähän olin sitten... Missä mä olin? Koskaan menin sinne Vaasaan, mihin mä tappasin vaimoni. Sehän oli, oliko se nyt sitten... Joo, tässä on kyllä... Kai se nyt oli, kyllä se 50-luku oli kai. Mä soitin teatteriravintolassa siellä Vaasassa. Joo. Mä sinne nyt tulin. Sä olet ammattimuusikko. No mä olin kyllä, sanoisin näin, mä olin ammattimuusikko joitakin vuosia. Joo. Ja tämä johtui juuri siitä, että kun oltiin siellä sodassa, niin tässä meni asiat niin paljon sekaisin ja siellä soitettiin, niin tämä sitten jatkuu automaattisesti. Ja se oli kiva, silloin mä olin silloin nuori, että se meni nyt sellaista. Mikä sun varsinainen ammatti on ollut? No kuule, mulla ei ole oikeastaan varsinainen ammatti, mutta sitten minä rupin liikemiehenä. Ja mulla on ollut paperialan firma, kun startupti heti sodan jälkeen 45. Klippanen soitettiin muistakin yhtäkkiä, se oli kai 50. Ja sen jälkeen niin, tuota, vaimeno nimittäin tunsi sen alan ja Hissuksen me ruvittiin sitten vähän niin kuin touhumaan ja silloin se oli aika helppoa 45 saada ajat. Ei ollut vaikea myydä mitä, niin. Se oli vaikea saada tavaraa. Niin. Se meni noin mukavasti ja vähitellen mä opin sit sitä hänen touhunsa ja sitten meni noin sillä lailla, että mä sekä tein töitä. Ja sitten soitin noin sivunhommana. Ja mun pitää nyt sitten lisäksi, ei kuulunut kai tähän asiaan, mutta onnistuin sitten oikein hyvin sen Laatupaperi Oy:n kanssa. Joo, ai se oli, siellä. Nimi on tullut. No varmasti se oli melkein 30 vuotta. Mä olen mainosalalla, niin tuota... Aha, joo, kyllä meillä oli. Sitten se muuttui ihan toisenlaiseksi, me saatiin ulkolaisia päämiehiä. Tässä on mennyt oikein mukavasti. Mulla ei mitään. Mutta nyt mä soitan kauheasti. Mä oon kauhean varattu, koska mun pitää harjoittaa joka päivä tunnin pari selloa. Joo. Ja mun soitan ihan... Mutta se oli kyllä kummari, kun mun pitää ottaa saksofoni esiin. 40 vuotta. Ja mä harjoitasin pari viikkoa ja sitten mä lähdin soittamaan. Niin
Se oli vähän outo mennyt. Ja kuitenkin se onnistui. Joo. Tuota, siitä ilmeisesti tuli joku taltio siitä. Otettiinko se video? Kyllä. Joo, kuulemma se oli kyllä aika huono, mutta mitä soitaminen tuli, niin se kuuluu kyllä aika mukavasti. Mutta sitten ne muut puheet ja laulut, niin. Ne eivät, kun se oli pieni kamera, ei se ollut sellainen valo. Niin. Mutta kyllä soittamisesta, sieltä saisi kyllä... Siinä saa selvä, joo. Tämä on Jaakolle puhunut, että mä saan kopion siitä. No se, mä sanoisin, että juuri kun niillä oli toispäivänä, maanantaina, kun niillä oli tuolla iltamia, miten se sanotaan. Joo, iltamat. Ja sitten ne katsoi sitä juttu, niin ihan juuri tytär kertoo, kun on siellä kuorossa, että puheet ja muut oli, mutta muuten se oli kyllä, ja mun suu, ne kuului hyvin. Ja no totta kai mä tiedän, se on selvä, että laulu ja mikrofoni on asia, mutta eihän mä tarvitse mitään mikrofonia, eihän mä koskaan niitä. Niin tää jollain lailla siis tulee paremmin esiin. Joo, aivan. Joo. Se on kyllä mainiota. Se... Kivoja kappaleita, ne ihan vaan ne... Just joo. Et se oli heti kansa. Ja siellä oli sellaista porukkaa, kun tietysti musiikin kanssa on sellaista, että tulee aina muistoja mieleen. Joo. Ja tämä kappale sattui ja silloin minä menin naimisiin. Silloin mä olin siellä ja täällä. Ja sellaista, että mä huomasin siitä, että se oli ihan kerta kaikki. Mulla oli valtava yllätys. Joo. Uusi. Se on hieno. Sitten se oli kiva, kun me lopetettiin. Ja sitten tuli se vakina, se orkesteri oli tilattu sitä varten. Ja niillä oli sitten oliko ne 10-20 mikrofonia siellä. Ja kuvaillaan, ja heti kun ne alkoi soittamaan ja lyö, niin kansa lähti pois. Ei se voi kuulla. Tämä oli se. No mihin, koska tämä musiikki sitten loppuu? No jos siis tarkoittaa tanssimusiikkia, niin bändi. Joo, no mä muistan, me soitimme Eysen kanssa pari kesää Klippanilla pikkuporukalla noin. Silloin mulla oli jo tämä laatupaperin homma menossa kovasti, että mä sanoin vaimolle, että mä päästän sitten ulkomaille, kun mä soitan, mä sanon niillä rallilla. Että se jäi sitten mulle kerta kaikki, mutta sitten oli kyllä joku vuosi paus, että mä en tehnyt mitään musiikin kanssa, mutta sitten tuo... Onko tämä tuttu, tai insinööri Karlander, ei. Joka tapa hän soitti siellä ennessä, missä Fredrikin on soittanut konsulttimestana. Niin sitten kiusattiin, että tulee nyt, ja sitten mä aloitin hänen kanssa soittamaan, nyt vähän sen kolme pitkä, kvartettia kovasti, siis jousikvartettia. Ja sitten mä innostun aika lailla, ja mä aloin, siis saksalainen kertakaikin pois, klaneetti mä saan enää yhtään. Vaikka se on vahvin. Ja sitten kiusatti mua siellä. Nyt mä oon ollut täällä 8 vuotta, tai 9 vuotta on menossa. Suoloselistinä täällä ennen kuin. Ja juu, nyt soitan meidän ritarihuoneella ja ruoanessa. Ja sitten me ollaan oltu kirkossa. Meillä on kovasti niitä, se on Lassa Ojala kuulla. Tämä hyvä trumpetti hoitaa, kun johtaa. Että mulla on ihan täysin tovina päällä. Joo, se on hauskaa. No kiva, tässä tuli hirveästi kuule semmoista asiaa, joka niin kun toisaalta vahvistaa niitä pikkusen epävarmoja kuvia, mitä on ollut sieltä aivan alkuajoilta, kyllä. Kun sulla on noin hyvä muisti ja selkeät ajatukset, niin esimerkiksi tämä Muke Tammen persoona sai lisää vahvistusta.